Hemmetti, sytkäri unohtui. Onko tulta? Onko tulta? Saatana. Tupakka tappaa. Olen Römer. Vilpuri. Mikä saa sinut tulemaan selliin? Kuinka niin? Kysymyksiin on tapana vastata, etenkin minun sellissäni. Entä jos Anna olla, kunhan pilailit. Tervetuloa Tyrmäkiipeliin. Tiedät varmasti, mistä nimi juontaa juurensa. No kuitenkin, olet tarvitsemani mies asiaan. Mikä mies? Mihin? Tule mukaan, niin näet. Tiedän keinon ulos tyrmästä. Olen odottanut oikean miehen tuloa jo 20 vuotta. Joo, hyvä on. Mennään. Rauhoitu, rakas ystävä. Mennäänkö? Mennään. Tuletko sinä? Se on vihannes, ei se ymmärrä. Annoin hänelle kerran sipulitupakan sisuksistani. Siitä asti hän on ollut tuollainen. Odota. Menen edeltä. Kuulitko jotain? Esko! Ei! Voi jumalauta! Odota! Ota tämä! Se oli helppoa. Oli.